Teille tehtiin aikaisemmin toi lyhyt kaatumisvaaran arviointi ja sitten toi liikuntakyvyn ja tasapainon arviointitesti. Koska? Just äsken. Aikaisemmin tehtiin teille semmonen. Se oli se kävelytesti, kun te kävelitte sinne viivalle. Joo. Ja ne tulokset antoi vähän heikkoja pisteitä. Siis se meni niin kuin, että pääsikin läpi? No, oli se kävelytesti silloin aikaisemmin. Ja sieltä tuli, että olisi erittäin korkea kaatumisvaara. Vaara sitten. Ja mitä nyt sitten pitää tehdä? No mä ajattelin, että jos käytäis yhdessä vähän noita riskitekijöitä sit läpitte. Kuuntele nyt Antoni tarkkaan, nyt mennään riskit läpi. Että mitä riskitekijöitä siihen kaatumiseen sit saattaa olla, jos sille kotonakin on käynyt sen. Mä vaikuttaa, mä kun mä kaadu. Vaikuttaako se vähän tähän joku homma, kun tuo Antoni ottaa hiukka huikkaa silloin tällä? Sekin on yksi riskitekijä ja ihan niinku tulevaisuuttakin ajatelle. Älä oot sitä riskitekijöitä. Eli ympäristö tulisi nyt ensimmäisen mieleen. Teillä nyt matot täältä onkin jo poies, joka on hyvä, kun niihin saattaa kompastua. Joo, mä siivoon joka päivä tai 5 kertaa. Joo, se on hyvä. Ja yöaikaan tosiaan, jos jotain kaatuilua onkin ollut, niin olisi ihan hyvä, että olisi joku pieni valo vaikka. Mä nukun öisin. Se käy ainakin 10 kertaa vessassa öisin, sit se ottaa siitä helmistä hiukka huikkaa, se helmiviini, mutta tää on meidän tunnelmavalo. Joo, mutta se on hyvä, että olisi valo, että hiukan näkyisi. Tosiaan, että semmonen alkoholi, niin se on yksi riskitekijöistä myöskin. Sitten kengät tulisi mieleen. Onks nuo hyvät kengät näin? No, siellä on ne tommoset kroksit, että ajattelisin, että jos vessassa tai keittiössä esimerkiksi, sattuu olemaan märkä lattia, niin se voi olla tosi liukas noilla kengillä. Lihaskunto ja tasapainoharjoitteet olisi myöskin niinku... Niinku millaisia harjoitteita? Esimerkiksi, että noustaa niinku tuolista seisomaan ja erilaisia tasapainoryhmiä. Kuuleksä mitä? Nyt aletaan reenaamaan. Elikkä niitä mahdollisia riskitekijöitä, niin lihaskunto on yksi asia. Huomaatko, että puhuttiin kaatumisriskeistä. Se nukkuu vaan, kun sä puhut. Sitten mä katsoin sinun lääkelistas. Niin siellä on muutamia lääkkeitä, jotka saattaa aiheuttaa se kaatumisvaara vähän enempi. Ja siellä oli tämmönen kuin Temazepam lääke. Mikä se lääke oli, mikä sä sanoit äsken? Temazepam. Saako siellä Temazepam auttaa se helmiviini kanssa vai ei? Ei saa ottaa. Et se ei olisi suotavaa. Muistusi. Älä ota sitä helmiviiniä enää yhdessä sitä lääkintä tai milloin takia. Ja sitä tarvis, tai suotavaa olisi käyttää muutamasta päivästä. 2 viikkoa, maksimissaan 4 viikkoa. Sitä lääkettä vai viiniä? Lääkettä, unilääkettä, Temazepamia. Muistatko, kuinka kauan sinulle on se mennyt? Eikö? Te kauppa, mikä niitä myy, niin tietää. Mikä kauppa? Tietää niin. Mistä hän oikein puhuu, kun tää laittaa lääkkeen dosettiin niin, ja ne pitäis muistaa, niin, milloin sä otat. Mä otan siitä, niin se kauppa, joka niitä myy, niin se tietää. Mitä jos mä... Niin apteekki. Me voidaan se vielä yhdessä tarkistaa ja varmistaa. Ja toinen lääke olisi sitten toi Bisoprolol. Mikä? Bisoprolol. Mihin se vaikuttaa? Eli se on beta-salpaaja, sydänlääke, ja se saattaa aiheuttaa väsymystä ja voimattomuutta. Se on koko ajan väsynyt. Joo, ja sitä mukaan sit niinku suurentaa sitä kaatumisriskiä. Sen takia siis kaatuilee ei koko ajan? Saattaa olla osatekijänä siihen. Me voitaisiin sitten ottaa tässä seuraavana tommonen ortostaattinen koe. Ortostaattinen koe. Mikä se semmonen koe on? Elikkä yleensä kun nousee seisomaan, niin verenpaine saattaa laskea tosi nopeasti, niin me mitattaisiin sitä. Elikkä ensin, kun sä istut siinä, mitataan sinun verenpaineen. Ymmärrätkö sä, kuunteleks sä? Joo. Mä ohjaan siinä sit samaan kuin tehdään. Onks hän niinku koepaniini? Kyllä. Sen jälkeen noustaan seisomaan, mitataan verenpaine ja sit odotellaan minuutti siinä. Ja mitataan uuden kerran verenpaine. Ja katsotaan, mitä tuloksia se antaa.